Täällä ollaan leirin purussa. Moikka Fewis! Ei mä ottais odottaa. Mulla oli aamu vähän huono, mutta eiköhän se tästä. Yhdellä teltalla lähetään. Tultiin semmoiseen päätökseen. Maisemat on kohdillaan kyllä. Tässä pysähdyttiin odottamaan, että tämä laiskiainen siirtyy tieltämme pois. Siellä on lisää kavereita. Ei ainakaan ihan kauheasti vierasta autoa. Ei, tosi rohkainen. Ihana kolina tulee tosta kilikellosta. Kuulusta. Joo. Meillä on maisemat kohdilla. Voi vitsit. Pysähdyttiin Kilpisjärven retkeilykeskuksella. Tuolla on tämmönen kioskimainen kirppis, niin mennään sinne vähän katsomaan.
kiertämään meidän reittiä. Nyt on kauniita maisemia. Rinkka selkää ja sit lähdetään. Oota nyt, mikä se oli? Nyt mä jo menin Kuohkimajärvelle. Meinasin sanoa itekin Koltalahti, mutta Kuohkimajärvelle. Se on jäänyt nyt sun takaraivoon, kun mä oon niin monta kertaa sanonut. Että 11 kilsaa. Katsotaan, kuin myöhään ollaan perillä. Tuonne ylös. Pikkusen evästeltiin. Käytiin katsomassa tuossa Korsussa. Ja nytten, mitäköhän me nyt oltais sit tultu, varmaan joku... Parisen tuntia vähän alle. Niin, varmaan joku 3-4 kilsaa. Ja vielä olisi aika monta ees. Aika monta. Unna ales. Unna on jo ihan menossa. Joo. Tuonne. Täytyykin mennä varovasti. Kyllä. Ihanat maisemat. Niin on. Ensin kavuttiin ylös ja nyt kavutaan alas. Ei me puurajan mennä. Se näyttää, että on lähempää mitä oikeasti on. Unna meinaa, että menoksi.
Kello on... Oliko se 12:30 yöllä? Tämmöisissä maisemissa ollaan tällä hetkellä. Toi puoli tuolla Ruotsia. Ja tuolla jossain menee Norja. Tuolta ollaan tultu. Tämmöisen Jylhän kallion vieressä ollaan tällä hetkellä. Tuonne jonnekin, tuonne Ellin takana näkyy ihan pieni polku. Sinne ollaan menossa. No, työpaikkaa ei kyllä vielä näy. Kyllä tässä hetki vielä tallustetaan. Mutta on kyllä hienot maisemat, ei voi muuta sanoa. Kyllä täällä ihan mielellään tallusteleekin. Meille tuli ylityspaikka. Tuosta pitäisi päästä yli. Meidän polku jatkuu tuolta. Katsotaan mistä päästään. Ja päästään Kuivioon. Melkein jo perillä. Siellä on minä perässä ja Unna. Katsotaan, kun meidän käy. Pitäis varmaan katsoa, mihin astuu. Oltiin tässä yötä. Maisemat on ainakin kohdallaan. 7 tuntia unta takana ja tässä syötiin aamupalat ja aamukahvit on juotu nyt vähän tiskaukset kesken tuolla ja ruvetaan tässä pikkuhiljaa purkaa leiriä. Siinä on meidän teltta. Tosiaan nyt päätettiin yöpyä yhdessä teltassa ja ainakin tää yö meni nyt ihan hyvin ja tänään nyt sitten tosiaan olisi tarkoitus lähteä Norjan puolelle tuonne jonnekin kohti Koldahyttaa ja sieltä sitten Pohyttaa kohden. Ei. Eli se on vaan noin ykköset, kun ropisee kattoa. Ai jaa. Tosiaan Kappohytalle. 17 kilsaa olisi tälle päivälle tiedossa. Noin, suurin piirtein. Tämmösiä. Tuolla menee jossakin joku koskentynkä. Solisee kivasti tänne. Sinne jäi Kuohkimajärvi ja tuonne mennään. Lähdettiin matkaa ja vielä ainakin jalka nousee aika kepeästi. Tultiin tänne 3 valtakunnan rajapyykille.
Kohta ollaan ulkomaille. Kattokaa. Täällä ollaan Norjassa. Juuri Norjan rajan. Joo. Ja vesi on ihan törkeen kirkasta. Kyllä on kaunista. Tämmöisiä polkuja pitkin. Ruokataukoa Koldahyttalla. Käytiin vähän tutkimassa mökkejä. Tuolta jostain me vissiin tultiin. Mäkäreisiä on tänään ollut. Ei oikein tuule, niin. Ja tässä on noita isoja paarmoja. Niin, isoja paarmoja on ollut ihan nyt tosi monta tässä. Pysähdyttiin. Ja Unna taitaa metsästää yhtä. 400 grammaa vähemmän painoa. Joo. Pastat kiehumassa, että saadaan tilaa rinkkoihin ja painoa pois selästä. Kepenee askel taas. Taas ollaan liikkeellä. Tässä hetki sitten ylitettiin semmonen pienen, no ei siis kai pieni puro ollut, mutta puro, missä oli silta, mikä oli hieman huonossa kunnossa tulvien takia vissiinkin, mutta ylipäästiin. Siis, kato kuinka pieneltä saana näyttää. Tai kuinka kaukana saana on. Eikö se ole toi sinertämää? Sinertävän Joo. näköistä. Sieltä me ollaan lähetty. Sen juurelta. En ihan heti kävellyt takaisin. Niin. Ja mitäs meillä oli vasta? Ootas nyt. 12 plus 15, 16, 17 kilsaa vasta takana. Huikeeta. Ja täällä ei ole ketään. Siis tuon Kuohkimajärven leirintäpaikan jälkeen niin yksi ihminen tullut vastaan. Tai no sitäkään me ei kunnolla nähty, kun hän meni autiotupaan kiireen vilkkaa pakoon meitä. Niin syötiin siinä ja niin kuin näkyy, niin ei täällä ole maalla eikä halveilla yhtään ketään eikä oikein mitään, paitsi hienoja maisemia ja itikoita. Täällä alettiin lämmöötiin ihan yksilöä.
Mitikka on. Kahvitaukoa. Tuon mäen takana pitäisi olla kappohytta. Tuossa oli joku aika sitten kyltti, missä luki kappohytta 6,4 kilometriä. Toi nyt, jos me luettiin karttaa oikein, niin olisi paras, jonka huiputuksesta me haaveillaan huomenna, mikäli olisi hyvä sää, mutta vähän heikolta ennusteet näytti ainakin ennen kuin tänne lähdettiin, että huomenna nähdään, mikä on tilanne. Tuolta ollaan kaukaa tultu jostain. Katsotaan mitä tuossa edessä on. Siellä on ainakin joku tommonen kivirotko näkyy tuolla tällä hetkellä keskellä kameraa. Ja se jatkuu kyllä. Me jossain vaiheessa ylitetään se, mutta kuinka rankka ylitys siitä tulee. Että nousua ja laskua varmasti on tiedossa jonkun verran. Mutta kohta nähdään, miltä näyttää. Se on hienon näköistä. Vähän poikettiin polulta. Polkumerkki ainakin tuossa keskellä. Näinhän menossa.
Tämmönen aika pystysuora lasku. Ei oo nopeuskin painaa. Ei. Siellä on lunta. Me ollaan korkeammalla kuin toi. Tässä kello mahtoo olla. En tiedä. En tänne kattoo. Varmaan jotakin 11 ja 12 välillä veikkaisin. Tuossa hiukan evästeltiin ja samalla satuttiin näkemään, että todennäköisesti meidän seuraava leiripaikka näkyy jo, mutta on sinne varmaan vielä muutama kilometri. Vähän alkaa jalka jo painaa, mutta ton tauon jälkeen kyllä taas jaksaa. Jaksaa painaa. Tuolla näkyy todennäköisesti Kaappohytta. Et ihan varmaksi sanota vielä, mutta hyvin suuri vahva epäilys on. Mutta ei sinne ihan heti pääse. Vähän täytyy vielä seikkailla tuolla. Joku koski siellä menee, tai joki. Aika kova ääni kuuluu tänne asti. Katsotaan, mitä vastaan tulee. Aamukuuluiset täältä Kaappohyttan lähistöltä. Tuuli on kova ja vettä sataa. Tämmöisessä paikassa nyt se työvyttiin. Onneksi tässä on tää apsidi, niin saatiin tehty aamupala tässä vesisateelta suojassa. Unta on nyt ihan hyvin takana ja tänään olisi sitten edessä noin 14 kilsaa. Valitettavasti vastatuuleen, koska toi tuuli tulee nyt ihan täysin samasta suunnasta, mihin meidän pitäisi mennä. Mutta maisemat on hienot. Tostakin meni äsken joku vaeltaja ton joen ylittäjä. Mekin oltais siitä päästy. Ilmeisesti Kaappohytta on tuolla ton harmaan mökin takana. Ton joen toisella puolella. Mut me ei nyt mennä sinne. Me lähdetään kohti Peltsaa. Tästä kun saadaan leiri pakattua ja aamutoimet valmiiksi. Täällä on unski-munski telttaili. Joo. Hänkin oli vähän väsynyt eilen illalla, kun tänne saavuttiin. Joo. Nyt on levätty taas.
Me saavuttiin Peltsalle. Ja tuossa jo matkalla päätettiin, että jos vaan mökkiin pääsee, niin mökkiin tullaan. Ja täällä nyt ollaan koiramökissä. Voi olla, että ollaan täällä ihan keskenään, mutta jos tulee koirakoita muita, niin täällä on sitten vielä 2 sänkypaikkaa meidän lisäksi. Mutta kyllä tää oli aika ihana juttu, kun kaikki vaatteet oli märkänä ja tuon vesisateen jälkeen. Niin. Ja sitten saatiin vielä kuulla, että saunaan pääsee. Aivan luksusta. Eikä ole kyllä näissä maisemissakaan kauheasti moittimista. Pilvistä on, mutta ei haittaa. Unnakin nauttii. Ja sitten täällä oli, tai on edelleenkin tuossa ihan unnan näköinen haukku, vähän isompi vaan, mutta oli kaveri. Kohta ruokaa ja saunaa ja taas vähän ruokaa ja nukkumaan. Meneekö niin väliin? Nauttinnon puolesta. Saadaan pikitin niinku tosi lämpimäksi. Joo. Tosi lämpimäksi. Mä tankkaan syötä varten lämpöä. Ai. On tää aika hienoa. Se on meidän pikkumökki. Unna on siellä. Käydään vähän kattelemassa sitä vaikkuja. Tuolta pilven seasta me tultiin. Vähän sama fiilis. Nyt ollaan matkalla Kuohkimajärvelle takaisin. Mä en tuossa Kappohypän ja Peltsan välissä ihan hirveästi pystynyt kuvaamaan, koska vettä tuli vaakatasossa kovaa. Niin aika suurena motivaattorina oli koko matkassa toi mökki. Tämä alkumatkakin tehtiin tuossa aika jyrkkä nousu heti alkuun. Oltiin semmoisen sumusadepilven sisällä. Nyt kun päästiin tänne ylös, niin päästiin tuosta pilvestä pois. No hiukan näyttäisi, että olisi selkiintynyt, mutta todennäköisesti me lasketaan myös sen pilven läpi alas. Tuosta toiselta puolelta.
Mutta nyt pystyisi taas pikkasen kuvailemaan, kun tässä on ihan selkeätä. Olisi kyllä mielenkiintoista tietää, kuinka korkealla me ollaan tällä hetkellä. Aika korkealla. Tuo on kaunista. Ja tämän päivän matkaksi pitäisi tulla nyt sitten noin 14 kilsaa. Aika saman mittainen matka kuin eilenkin. Maasto on aika paljon haastavampaa kuin eilen, mutta jos säännöt pysyis vähän parempana, olisi ihan kiva. Tämmönen kun pysyisi. Pieni tuuli. Nyt on aika lämmin. Ehkä joku 10 ja 14 asteen välillä veikkaisin. On ehkä lämpimämpikin. Mutta aika kiva. Kiva mennä tässä, kun ei nyt sateile. Siellä näkyy Peltsa. Sieltä lähettiin. Peltsan mökit. Lähtenyt pilvetkin vähän karkuun meitä. Nousua on. Ei muuta kuin ylöspäin. Edellispäivänä kävelemässä. Toi me ollaan nyt vissiin kierretty ympäri kokonaan. Tuolta on lennetty.